osaston isäntä, emäntä on ET-lehti. Ja tässä on ET-lehden päätoimittaja Maija Toppila. Jos teillä on jotakin terveisiä ET-lehteen, niin täällähän nyt on ihan livenä ja hänelle voi käydä kertomassa. Mutta Maija Toppila, niin sulla on hyvin mielenkiintoinen kattila mukana. Täällä näin on nimittäin siellä on kaurapuuroa. Siellä on kaurapuuroa, siis tämmöistä kylmää kaurapuuroa. Ja nyt siitä pitäisi sitten syntyä leivonnaisia. No nämä meidän pikkukakkusethan on tällaisia vähän niin kuin teeleipämäisiä pyöreitä, mutta niitä voi nauttia. Kerropa sinä, mikä olisi hyvä paikka syödä noin? Varmaan Pirkonkin mieleen on, että teen kanssa. Teen kanssa, ehdottomasti teen kanssa. Ihminen nauttii teestä ja sivuruosta sitten, mitä se milloinkin on. Teillä on siellä istuimilla ohjelehtinen. Ja tosiaan siellä on jokainen ohje, mikä täällä tänään tehdään. Täällä 5 erilaista leivonnaista pyöräytetään. Jos kaivat ei nyt osaa sanoa millä sivulla se on, mutta siellä on tämmöiset rieskaisen ohjeet. Ne me nyt tässä sitten Maijan kanssa tehdään. Täällä on Myllyn Paras meillä yhteistyökumppanina, sen takia hienosti heidän logoja ja tuotteita käytetään. Heidän arjansa lähti pienelle tauolle. Mä lupasin kertoa, että tämä puuro tässä ei ollutkaan vaan kaurapuuroa, vaan on tällainen tuote kuin pikakaura ruishiutale, missä sitä kuitua on rukiinmuodossa tullut oikein olan takaa mukaan. Ja tää puuro on sitä. Ja se me laitetaan tänne leivonnan alustaksi. Mutta tuossa kattilassa on itse asiassa kaurapuuroa, että kaikki puuro kävistään rieskan pohjaksi. Kun te luette sieltä ohjetta, niin tää on hirveän yksinkertaista, että vanhaa puuroa meillä jää kyllä monesti yli, niin sitä ei kannata missään nimessä heittää pois, vaan tehdä sämpylöitä tai sitten tätä kyseistä rieskaa. Ja kun Maija on lukemassa siinä, niin mitä me seuraavaksi laitammekaan? Tuleeko tähän nyt suoraan yksityisiä appelsiinimarmelaadia? Joo, otatko sä sen? Tuossa on vesin mitta ja itse asiassa musikoit voit tehdä niinkin suoraan, että otat tästä suoraan ilman mittaa. Eli siinä on vesi. Vähän jätät sinne pohjalle, niin appelsiinimarmelaadi tekee siitä tämmöisen ihanan, vähän makeen kirpakan. Ja silloin mun mielestä just se tee sopii siihen kaveriksi, kun sitten tästä tulee se appelsiini mukaan. Tää on semmoinen kello 5 teen sconeseja vastaava. Eikö vaan? Ilmeisesti. Joo. Ja se mikä tässä on, tässä ei rasva ole nimeksikään, tässä on 2-3 ruokalusikallista rypsiöljyä, josta me kaikki tiedämme, että sehän on se kaikkein terveellisin öljy. Tässä ei ole mitään voita eikä muuta, mutta ei ylipäänsä kovin paljon rasvaa. Ja tätä ei paisteta pannulla, vaan tehdäänkö se uunipellille levitetään tää taikina. Täällä on 2 eri jauhoa mainittu myös siellä ohjelehtisessä, nyt ilmeisesti kiertää vähän puhun enempää, mutta hiivaleipäjauhoa on mayonnaistia. Koska Maija on tuolta pohjoisesta, niin te toivoit, että ohrajauhoa käytettäisiin. Ohra olisi sulle semmoinen tutumpi juttu. Mieluisa. Mun täytyy sen verran luntata, että 2 desiä mä tippasen sinne ohraa joukkoon. Miten tarkkaa tässä on nämä desit ja grammat? Ei. Tän tyyppisessä leivonnassa mitat ei ole niin tarkkoja. Sitten kun on kohotettavia kakkuja ja muita, niin kannattaa olla leivijauhemitat kunnossa. Mutta tää on vähän semmoista näppituntuma hommaa. Että puurotkin on vähän erilaisia, että onko ne kovempia, kuivuneempia vai löysempiä. Et siellä on nyt puuro, jauheet. Pikkusen suolaa laitetaan varmaan. Pikkusen suolaa mitataan tosta joukkoon, että ne vois kaikki siitä hupsauttaa. 1 muna sen verran sitomaan, että pysyy paremmin kasassa. Tämän helpommaksi ei voi kyllä taikinan teko mennä. Maija sanoi rypsiöljystä, se on loistava tuote. On myös tämmöistä rypsiöljyvalmistetta keijua, joka näytti olevan nyt täällä tarjottimella. Että tää on yhtä mainio. Se on muutama purskahdus sinne ja taikina. Se on semmoinen levitteen näköinen. Se ei ollut kirkasta, vaan se on keltaista. Se on keltaista ja se on kauhean jännä. Mä itse olen ihmetellyt, että mitä tuommoinen pullorasva on, jota joissakin ohjeissa on, kunnes itse tutustuin siihen. Ja sehän on, jos sä paistat siinä pelkässä rypsiöljyssä esimerkiksi jotain jauhelihapihviä tai vastaavaa, niin sen kanssa saa sitä semmoista oikein hyvää ruskastunutta pintaa. Mutta tuo pullorasva on erinomainen paistoväline. Ja se on myös täynnä pehmeätä rasvaa. Terveellinen rasvahan on sellainen, joka ei jähmety jääkaapissakaan. Onko toi nyt sitten se taikina vai? Tämä on kuulkaa se taikina. Mä nimittäin, vaikka tää on arjan ohje, niin mä aamulla leikasin yhden tämmöisen, sen takia mä tiedän, että tämmöiseen se tulisi. Tässä se on, mä tiedän, näkyykö peilistä, niin ei se nyt puuroa kummempaa ole. Eikä tästä kauhean kaunis leivonainen tullut, täytyy heti teitä varotella.
Ei tämä maailman kaunis ole, mutta maku sitäkin mukavampi. No kaurapuuro ei koskaan ollut kaunista, eikä mikään mukaan puuro. Tässä olisi kaksi tapaa, että jos jaksaisi, olisi aikaa. Kun eteläisiä monesti on aikaa keittiössä ja haluaa tehdä vähän kauniimmankin näköistä, niin voisi ottaa 2 ruokalusikkaa, tehdä nökösiä tähän ja ne laakenisi siitä pieniksi annosrieskasiksi. Mutta toinen vaihtoehto on, mä itse kun on 3 lapsen äiti ja mulla on siinä sukua ympärillä ja paljon syöjiä, kavereita, lasten ja omia ystäviä tupsattelee, niin mun ruuat on monesti tämmöisiä, että mä oikaisen onneen ja lerittelen niitä vähän näin ja samalla se maistuu. Tästä voidaan leikata sitten kivoja viipaleita. Mutta alkaako meillä olla täällä valmista maistaa? Jos juttua riittää, niin voidaan jutella. Meillä on uunissa vielä. Meni levy sinne ja siellä se valtiin paistuu. Vähän uunit on erilaisia. Että aina leivontauhjeessa niin ne on noin aikoja, että kannattaa tunnistella sitä omaa uunia, koska tuotteet on valmis. Mutta täällä on pieniä maistiaispaloja leikattu pieniksi paloiksi ja niitä voi toki tulla maistelemaan. Ja